Kenelle sä kirjoitit salaviesti? Päästät irti, et koske! Ole hiljaa! Vai me teette hakea sun äitiskin tänne teille seuraksi? Saat syyttää ittees. Oota! Okei, mä kerron. Mä kirjoitin mutsille salaviestin. Ja mitä sä siihen kirjoitit? Sun nimen, en mitään muuta. Mä pidän huolen, että sun tempusta ei oo teillä mitään hyötyä. Mä oon varma, että Niko yrittää viestittää mulle jotain vakavaa. Ja se on joutunut tekemään sen salassa. Silitettävä salaviesti. Kieltämättä aika erikoista. Nikolla on hyvä huumorintaju. Mutta tää ei tuntunut vitsiltä. Sen lisäksi Sievisten illallisilla Severi sanoi nähneensä Miikan puhelimessa Nikon ja Katarinan kuvan. Minkälaisen kuvan? No ei Severistä oikein ottanut selvää. Mutta se oli aiemmin nähnyt Nikon ja Katarinan lähettämän kuvan mun läppärillä. Ehkä se keksi sen siitä. Niko ja Katarina on voinut lähettää sen saman kuvan Miikallekin kuin sulle. Mutta kun Miika väitti, että sille ei ole minkäänlaista kuvaa, ja jopa ärähti Severille. Muutenkin Miika on ollut outo viime aikoina, aina kun mä oon ollut puhunut Nikosta sen kanssa. Millä tavalla? No se on vaihtanut heti puheenaihetta. Ja sen mielestä mun pitäisi lopettaa Nikosta murehtiminen. Entä jos Miika on tehnyt jotain kamalaa? Toivottavasti sä oot väärässä. Mutta kyllä tää täytyy tutkia. Entä jos Miika soittaa mulle? Tai tulee käymään? Mitä mä sitten teen? No kaiken varalta. Sun on nyt parasta välttää sen tapaamista. Nimittäin jos Miika on tämän kaiken takana, niin se voi olla tosi vaarallinen. Käyttäydyn normaalisti. Moikka! Moi. Miten se on aamu lähtenyt käyntiin? Ihan normaalisti. Tai siis hyvin. Mulla on yövuoro just loppumassa ja tuli mieleen, että saisiko susta aamiaisseuraa. Kuulostaa kivalta. Mut mulla on jotenkin semmoinen hutera olo. Varmaan flunssa tulossa. Anteeksi. Mun on varmaan parasta pysytellä kotona peiton alla. Olisiko sulla sit käyttöä lääkärin kotikäynnille? Eiköhän tää me ihan lepäämällä ohi. Enkä mä halua tartuttaa sua. Mulla on aika kova resistanssi. Mut mä oisin tosi tylsää seuraa nyt. Ja sunkin kannattaa nukkua sun univelat pois. Mä soitan sulle sit kun tää on mennyt ohi. Moikka. Olkaa hyvä. Kiitos. Toivottavasti Miika usko mua, kun mä sanon, että mä oon kipeä. Mä luulen, että se ei osaa epäillä yhtään mitään. Mitä jos se huomasi, että mä valehtelen ja tulee etsimään mua? Sulla ei ole mitään hätää niin kauan, kun sä pidät huolen siitä, että sulla on muita ihmisiä ympärillä. Kiitti, kun ehdit tavata mua. Totta kai. Miikan tapaus on nyt viety eteenpäin. Eiköhän kohta jotain ole selvitä. Mä en vieläkään ymmärrä, miten se pystyy huijaamaan mua. Hyvä, että sä pistit merkillä sen erikoisen käytöksen. Pian olisi voinut olla liian myöhäistä. Poliisi alkaa nyt varustaa Miikaa saman tien. Parhaimmassa tapauksessa johtaa itse meret Katariinaa ja Nikon jäljellä. Onko se ehtinyt satuttaa Nikoa? Tai Katariinaa? Tuskin. Se hammasnuotiossa. Se oli vaan Miikan yritys lavastaa Katariinan kuolema. Nyt täytyy toivoa, että se jättää johtolankojen jälkeensä. Sun täytyy edelleen pysyä erossa siitä miestä.
Ai. Missä sitä ollaan oltu? Kävelyllä. Miten niin? Eihän kipeänä saisi rehkiä. Pitääks mun rankasta sua? Miksi sä näytät noin pelästyneeltä? Oot sä ollut huonoilla teillä? Mä en osannut odottaa, että sä täällä. Miten sä pääsit sisään? Seppo avasi oven. Sä sanoit olevasi sairasta. Mä ajattelin, että sä tarvit hoitoa. Kauniisti ajateltu. No ei oo kuuma. Avaa suus, niin mä tarkistan sun kurkun. Ei tarvitse. Suu auki nyt. Ei näy peitteitä. Et sä kovin sairaalta vaikuta. Mulla oli aikaisemmin kurkku kipeä, mutta se lähti pois, kun mä join kuumaa. Sun hengitys kuulosti puhelimessa vähän katkonaiselta. Mä tiedän, mistä se johtuu. Kurkunpää tulehduksesta. Onko siihen jotain lääkettä? Lämmin kanakeitto tepsii hyvin. Sä oot söpö, kun sä oot tällainen raukee. Mä oon väsynyt. Pitäis varmaan kohta mennä nukkumaan. Nyt jo. Ei kello ole vielä mitään. Se johtuu vaan tästä flunssasta. No, voidaan me tietty mennä nukkumaankin. Siis jos sä haluat, että mä jään tänne yöksi. Se olisi ihanaa. Ei hitto. Mun pitää palauttaa tää keittokirja Paulalle. No pitääkö sä nyt just palauttaa? No se sanoi, että se tarvitsee sitä tänään. Niillä on varmaan tulossa vieraita. No jää sä lepäämään, mä vien sen. Ei kun totta kai mä palautan tän aivan itse, kun mä oon lainannutkin tän. Mä tuun ihan kohta takaisin. Tuntuu ihan kauhealta, että me joudun menemään takaisin kotiin. Mä oon ollut palauttamassa tätäkin ties kuinka kauan. Miika varmaan ihmettelee. Sanot, että jäit suustas kiinni Paulan kanssa. Niin no, kyllä meillä yleensä juttua riittää. Mutta mä sanoin Miikalle, että mä oon väsynyt ja flunssassa. Ja että mä haluan äkkiä nukkumaan. Mä en usko, että toi on Miikan mielestä vielä mitenkään epäilyttävää. Onkohan mä liian säikkö? No, ei mikään ihme. Sä oot ollut viime aikoina aika kovan paineen alla. Mä en tiedä, pystyykö mä esittämään enää rakastunutta ihmiselle, joka on voinut tehdä jotain mun pojalle. Sä oot ollut ihaltavan rohkea. Paniikissa mä oon. Nyt jaksat vielä vähän aikaa. Me saadaan kyllä Miika kiinni. Pakkohan mun on. Nikon ja Katarinan takia. Ei sulla ole mitään hätää. Miika ei voi mitenkään epäillä, että me ollaan sen jäljillä. Miika, mä törmäsin Anttiin rapussa. Se oli unohtanut avaimet. Joo, jos sopii, niin mä odottelen täällä sen aikaa, kun Ossi tulee kotiin. Miika! Minne se on mennyt? Polvijärvi. Se miten niin, ette pysynyt sen perässä? Mitä? Onko kysymys Miikasta? Pitäkää mut ajan tasalla. Miika on tosiaan vaarallinen. Se oli päässyt pakoon meidän partiolta. Tarkoittaako tää sitä, että se... On saanut vihjeä meidän epäilystä. Sankeli penikka. Sä teit viimeisen tempus, kun sä kirjoitit sen viesti.
Mutsi tajus sen sittenkin. Mutsi tajus! Jenni ei taju mistään mitään. Sä jäät vielä kiinni ja me päästään pois täältä. Turha toivo. Kuka ei tiedä, että te ootte täällä ja mä pidän huolen, ettei niin tuu käymäänkään. Oikeastaan tää äkkileikki alkoikin jo kyllästyttää. Hyvä, et saada vähän niinku säpin. Mitä sä tarkoitat? Mä otan mielesmuru. Huomenna kaikki selvii. Mä lupaan, että aamulla alkaa tapahtua. Mä en oikein saanut nukutuksi viime yönä, kun mä pelkäsin, että Miika tulee tänne. Mut vielä pahempaa olisi, jos se satuttaisi Nikoa. Me tehdään nyt kaikki, että niin ei pääse tapahtumaan. Oot sä valmis? Soitat Miikalle. Olet niin kuin et tietäisi mitään siitä salaviestistä. Ihmettelet vaan mihin se eilen katos. Me nauhoitetaan tää puhelu ja yritetään jäljittää sen sijainti. Sun tehtävänä on pitää se linjoilla mahdollisimman pitkä. Terve, Jenni. Moikka. Mihin sä lähdit eilen? Sunhan piti jäädä yöksi. Tuliko sulla oikein ikävä? Tuli. Anteeksi, kun mulla kesti niin kauan Paulan luona. Pano oli pakko näyttää mulle sen lempireseptit siitä kirjasta. Mitkä sen sit oli? Ne lempireseptit. Ne oli ylikypsä kinkku ja... Saanko mä sulle, mikä tässä on kypsää? no, Se, että sä pelleilet mun kanssa. Nölsin sen Nikon salaviestin. Mä tiedän, että ootte mun jäljillä. mitä? Nikohan on Katariinan kanssa ulkomailla. Hyvä yritys. Nyt pitää lopettaa ennen kuin sun luona olevat poliisit jäljittää tämän puhelun. Mä vien Nikolle sulta terveiset. Tai ennemminkin jäähyväiset. Ei me ehditty. Saatteko nukuttua? Mitä sä oikein aiot? Yllätys menee pilalle, jos mä kerron. Jos sä nyt päästät meidät menemään, niin mä lupaan, että me ei tehdä susta rikosilmoitusta. Mä teen mitä vaan, jos sä nyt vaan... Niko! Tuus tänne. Tuu hakee. Ala tulla. Tai mä keksin jotain erityisen mukavaa sun äitispään menoksi. Hei, mitä sä... Mitä sä oikein teet? Sä oot ihan sairas! Sinä sä oot pöpilässä ollut. Ulos sieltä. Sä lähet mukaan. Mun soitto vaan pahensi tilannetta. Nyt Miika ihan varmasti tekee jotain Nikolle ja Katariinalle. Kiitti sulle kaikesta huolimatta. Joo, kiitti. Moi. Moi. Mulle sen lempireseptit siitä kirjasta. Mitkä sen sit oli? Se lempiresepti. Ne oli ylikypsä kinkku ja... Saanko mä sulle, mikä tässä on kypsää? no, Se, että sä pelleilet mun kanssa. onko sun pakko kiduttaa mua kuuntelemaan tota uudestaan ja uudestaan? Saanko mä sulle, mikä tässä on kypsää? Toi ääni tuossa taustalla. Mikä ääni? Jotain kolinaa. Musta tuntuu, että mä oon kuullut toi joskus aikaisemminkin. Ja mä taidan tietää, mistä se on peräisin.
No en mä kyllä nyt oikein tiedä. Siis et tiedä mitä. Bikineitä ja timantteja nettisarja. Nyt soitetaan saman tien poliisit. Ei. Vain MTV-katsomossa. No miten sä aiot sen tehdä? Valehtelemalla lisää vai? Saanko mä sulle, mikä tässä on kypsää? Siinä se ääni nyt oli. Ja sun mielestä se kuuluu jostain autoromuttamosta. Samanlainen ääni kuului sieltä, mistä me etsittiin Katarinan kaappajan pakoa. Entä jos Miikalla on siellä lähellä joku piilopaikka? Mahdollisesti. Se alue olisi pitänyt tutkia tarkemmin. Sitten mennään. Etsitään Miika ja pakotetaan se kertomaan, missä Niko ja Katariina on. Jenni, eiköhän se ole parempi, että sä jäät kotiin. Mun poika on vaarassa. Mä tuun sun mukaan. Onks toi se autoromuttamo? No siinä on yksi, mutta tuossa on toinen. Jos Miika olisi puhunut puhelimeen jää tässä vieressä, niin sen ääntä ei olisi kuulunut ollenkaan. Täytyy olla jossain vähän kauempana. Hetkinen! Viimeksi kun me oltiin täällä, niin Miika yritti koko ajan houkutella meitä pois ton rakennuksen luota. Ehkä Niko ja Katariina on siellä. Toi halli on ainoa, jossa me ei silloin käynyt. Mitä tää on? Ei helvetti. Voiko tää olla Miikan tekosia? Se on ihan sekaisin. Niko! Katariina! Niko! Se löydettiin sut. Onko Katariina täällä jossain? Voi Niko. Älä koske siihen, siinä on pommi! Tässä on ajastin. Se on kytketty tähän oveen ja ilmeisesti jos tän avaa, niin se sanoo pum. Hei, lähtekää menemään. Haluan, että tekin kuolette. Kukaan ei kuole. Antti hommaa tänne pommiryhmän ja sä pääset pois sieltä. Kuinka kauan teille kestää, että tuutte tänne? Ei se riitä. Siinä mennessä tää koko paikka on räjähtänyt taivaan tuuliin. Hei, te ette voi enää auttaa mua. Menkää nyt etsiä, että Katarina Miika vei sen mukanaan. Mä en lähde minnekään. Mutsi. Mä en anna mun pojan kuolla. Jos toi pommi räjähtää, niin me lähdetään täältä yhdessä. Mä pyydän. Mitä mulle jää, jos me menetään sut? Ei mitään. Yritetään ottaa rauhallisesti. Mä puren tän pommin. Osaat sä? En mä tiedä. Mutta ei meillä ole mitään muuta vaihtoehtoa. Kun kaikki pahat teot kostautuu ja sä saat kärsiä niistä. Mutsi, tää ei oo sun vika, vaan Miikan. Mä pyydän nyt viimeisen kerran, lähde menee täältä! Mä en jätä sua ikinä. Antti, hei! Nyt me ja vie Mutsi mukana, vaikka väkisin! Mä en lähde mihinkään. Ottakaa nyt rauhallisesti. Miika on voinut laittaa niin johdot ihan miten vaan, sä et voi tietää mikä sun pitää katkaista! Mutta se riski meidän on nyt vaan pakko ottaa. Sä teit sen. Toi kello ei silti pysähtynyt. Mä rakastan sua.
Se ei räjähtänyt. Sitten mä piilouduin sinne Miikan auton takakonttiin ja tulin sen kyydistä tänne. Senkä takia sun kamppeet jäi sairaalalle. Mä sain jo vapautettua Katariinaa, me oltiin just pääsemässä pakoon, kun Miika nukutti. Se oli siinä vaiheessa ollut täällä vaikka kuinka kauan. Miika on kyllä ihan totaalisesti sekaisin. Mä en tajunnut mitään, ennen kuin huomasin sun salaviestin. Tossa ei ollut räjähteitä niin kuin me arveltiin. Pelkkää harhautusta. Siis Miika saa jotain ihan sairasta mielihyvää just tämmöisestä pelottelusta. Onneksi oli vaan sitä. Ja me ollaan kaikki nyt kunnossa. No me ollaan ehkä, mut Katariina ei. Ties minne se hullu on sen vienyt. Voit sä olla hiljaa, jos mä otan ton teipin pois? Mitä sä oikein ajattelit? Sä viritit pommia ja jätit Nikon sinne kuolemaan. Sun piti olla hiljaa. Joku tässä tapoit ihmisen. Tuttu tunne vai? Sä oot ihan hullu. En kai mä mitään pommia rakentanut. Ei vaan jäljitelmän. Aika hiton hyvä siitä kyllä tuli. Ai onks Niko turvassa vai? On. Kun annoin pojalle opetukseen. Poliisille vähän tekemistä siksi aikaa, että me ehditään lähteä. Lähtee minne? Ulkomaille kultaseni. Me ollaan yhdessä. Koko loppuelämä. Kohta ollaan kaukana näistä maisemista. Voidaan mennä minne ikinä halutaan. Niin kuin nuorena, kun lähdettiin jenkkeihin. Vaan me kaksi. Ja koko maailma auki. No eiköhän tää tilanne ole aika kaukana siitä. Tässä on nyt tapahtunut kaikenlaista, mutta kyllä me saadaan vielä meidän välit kuntoon. Siis luulet sä tosiaan, että mä voin ikinä antaa sulle sitä anteeksi, että sä kaappasit mut ja lukitsit häkkiin? Kyllähän sä tiedät, mikä tämän kaiken takana oikeasti on. Joo. Pitkälle kehittynyt mielisairaus. Ei. Vaan rakkaus. Miiko sä et kyllä tiedä rakkaudesta mitään? Mä oon pahoillani, että mä satutin sua. Sun on pakko ymmärtää, että se kaikki johtui siitä, mitä mä tunnen. Oli kamala tajuta, että sä et enää rakastanutkaan mua, kun sä menit suoraan Antin syliin, kun mä olin lähtenyt. Mut mä tiedän, että sä tuut vielä rakastaa mua. En ikinä. Kyllä. Me tarvitaan vaan aikaa. Lääkäri epäili, että sulla saattaa olla lievä nestehukka. Eli nyt juot ja syöt kiltisti kaiken. Mun pitäisi olla etsimässä Katariina eikä istua täällä. Antti ja ne muut poliisit osaa varmasti hoitaa hommansa. Nyt yrität vaan rauhoittua. Onks Katariina ja Miika löydetty? Lentokentät, satamat ja kaikki rajanylityspaikat on tutkittu. Mitään jälkeä ei löydy. Mistä teillekin palkka maksetaan? Niko. Poliisi tekee kyllä ihan kaiken Niin mahdollista. tekee Miikakin. Se kilatti ihan lopullisesti, kun se tajusit, että jäljillä ollaan. Se voi vaikka tappaa Katariinan. Matkustajia pyydetään siirtymään alukseen. Mika, odota.
antaisit mun mennä. Jos sä oikeesti rakastat mua, niin sä annat mun nyt mennä. Näyttäisit mulle, että sä oot edelleen se sama mies, johon mä aikanaan rakastuin. Sä tiedät, että mä voin. Lähdetään nyt vaan. Tiennytkään, että meidän talossa asuu tollanen sovinisti. Ei tää mitään sovinismia, tää on tervettä järkeä. Bikineitä ja timantteja nettisarja. Nyt soitetaan saman tien poliisit. Ei. Vain MTV-katsomossa. Nikolle voi käydä tosi huonosti. Tuskin Niko sieltä mitään löytää. Miika! Apua! Hei, auttakaa! Miika, mä en anna sun kuolla. Hei, soita ambulanssi nyt heti! Niko Kiltti, älä lähde. Sä oot just päässyt pois sieltä häkistä. Sä tarvitset nyt lepoa. Pakko mun on jotain tehdä, kun ei poliisit kasa mitään aikaiseksi. Mitäs jos sä löydät Katariina, mutta Miika onkin siellä? Niin sä itekin sanoit, että se on vaarallinen. Ja me kaikki tiedetään, että se on totta. Katariina Parka varmaan ihan paniikissa tälläkin hetkellä. Se tarvii apua. Älä mee. Mä just vasta sain sut takaisin. Sori mutsi, mut mun on pakko. Onko sulla kenties joku suunnitelma, mistä sä aiot sitä etsiä? On. Voisitko se jakaa sen meillekin? No mä aloitan sieltä mökiltä, mistä niitä johtolankoja on ennenkin löytynyt. Se mökki on jo tutkittu. Sieltä ei löytynyt yhtään mitään. Sun on nyt vaan parasta jäädä tänne kotiin. Ja luottaa siihen, että poliisit hoitaa No hommansa. niihin mä en ainakaan luota. Hei, Niko! Nyt sä vois laittaa partiota etsimään Nikoa. Että sen lisäksi, että ne etsi jo Katariinaa ja Miikaa, niin ne etsi sit vielä Nikoakin. Niin sitten. Mä en vaan kestä tätä epätietoisuutta. Yritäs miettiä. Puhuuko Miika ikinä mistään paikasta, minne se haluaisi matkustaa? Tai minne se haluaisi viedä sut? Se olisi halunnut laittaa mut häkkiin. Ja mä tyhmä pidin sitä imarteluna. Sä et voinut tietää, mitä Miika sillä tarkoitti. Miika oli täällä yötäkin. Ja samaan aikaan se piti mun poikaa vankina. Voiko enää sairaampaa ihmistä olla? Se mies on seonnut täysin. No sen takia mä just pelkään, mitä tapahtuu, jos se saa Nikon uudestaan käsiinsä. Polvijärvi. Just. Odotas hetki. Katariina ja Miika on löytynyt. Onks Katariina? Olosuhteisiin nähden hyvässä kunnossa. Luojan kiitos. Mä soitan Mikolle. Halo? Siis miltä rannalta ne oikein löytyy? Voi Katariina. Kiitos avusta. Nähdään. Moi. Ihana nähdä, että sä oot kunnossa.
Laitas mä sulle teetä. Ootko sä kunnossa? Haluatko viltin? Sä taisit ehtiä jo kylmettyä siellä rannalla. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus tunkeilla. Mä lorautin sekaan vähän viskiä. Kiitos. Nikokin tulee varmaan kohta. Se lähti etsimään sua. Niin se tosiaan on kunnossa. Onneksi. Mä pelkäsin, että Miika valehtelee mulle siitäkin, että se pommi ei ole oikein. No, se viritys oli pelkkä kimppusähköjohtaja. Ainut asia, mikä siinä toimi, oli ajasti. No entäs Miika? Onko se kunnossa? Sun antama ensiapu pelasti sen hengen. Tuliko sulle huono olo? Ei, kun mä oon vaan tosi väsynyt. Pitäisköhän sun mennä lepäämään? Vaikka tuohon Nikon huoneeseen. Ei mitään hätää. Mä luulen, että mä oon taas siellä häkissä. Sä pääset siitä kyllä pikkuhiljaa yli. Mä autan sua. Mä olisin tullut siellä häkissä ihan hulluksi ilman sua. No mä meinasin tulla hulluus, kun mä en tiennyt missä oon.